escaleras. Yo me coño. ¡Voy! Hyvä, kolme varaus. Kun pysyt siinä edessä, niin ei ole mitään hätää. Oot vahvempi, käännä vaan itse pois sieltä tuomasta. Ei mitään hätää. Just noin. Oltiin vaan pikku miljaa. Rauhas vaan lähet kääntämään ja... Päivä vaan Anna-Rukki, oikein kädellä Anna-Rukki. No ei se kiinni vaan. Ihan minuutti meni. Sammassa mennä, Marika. Jätä se vaan pois siitä. Anna-Rukki se oikein kädellä. Jalotila. Paina vaan. Sinne niin. Just noin. Nyt kiinni vaan. Läpi noin! Jos haluat tehdä mattoa, niin voit tehdä siitä. Pistä polveen. Oikein jalka. Just noin. Aina kun laskee, niin aina uudestaan. Puolitoista mennyttä. Oveta. Noin, sinne vaan. Heitä pakkiin vaan joku tilaa. Pidä täällä. Ja polvee sillä koko ajan. Just noin. Lisää vaan. Stop! Nyt taas sinä. Heti kun näet paikkaa, niin lyö vaan. Se haluu vaan viedä mattoa. Lyö enemmän. No hyvä Marika. Minuutti. Hyvä itse. Minuutti jäljellä. Mikä se vaan ja sinne omia just noin. Ei tarvitse heittää tosta niin paljon. Lyöt vaan. Saka! Anna hukki heti. Just sinne. Just noin. Käännä. Käännä kolmaa. Thank you.
lämmistynyt. Oli jalat päällä, oli välissä. Ei ole, sivussa se oli, kun se huudettiin. Sivussa se oli. Sivussa se oli. Ja paine päälle heti, Tina. Paine päälle heti. Sinne leuolevaa. Oikealla kädellä. Paine sinne leuolevaa. Nyt vaan aina ruokilla. Paine päälle. Pidä ne jalat vaan. Polvilaki. Posturaa pystyy, jos se meinaa pistää kaatiin. Nyt taas oikealla kädellä kaivat sinne taakse. Ja pikkuhiljaa hivuta sen olkapää sinne naamalle. Olkapää naamalle. Minä vaan vasella päällä pysyy aina ruokki ja olkapää naamalle. Paine vaan sinne niin. Just noin. Ja pikkuhiljaa hivuttelet. Ottaa vaan reikäsemmän vaan. Voit avata sillä vasemmalla kyydellä päällä taas niitä jalkoja. Nosta huukilla! Jos se on siellä, no niin, työnnä, Tina, vasen käsi, kyynelpää ja avaat sitä polvea. Avaat sitä polvea. Noin ja sit avaat sen mattoon. Ajat sen mattoon vaan sen polveen. Polvi vaan läpi, polvi vaan läpi. Ja päälle, päälle, päälle. Paino päällä vaan. Paino päällä vaan. Siihen on vaikea tehdä giljotiini. Paine päälle. Tina, jos se rupeaa kaivaa kaariin takas, selkä pystyy nousta ylös ja otat se ylös. Mennä päästä pois sitä. Työnnät sitä polvea taas. Kierrät sitä toiselle puolelle. Kierrät oikein kyljessä. Sinne. Paino päälle, vasemmalla taas. Vasemmalla sinne. Kyynelvartta vaan tuonne kaulalle, jos se on se noin. Nyt vaan ja paino päällä kunnolla. Mautti vaan, jalat on pois kierrät. Se ajat sen vaan oikein jalan läpi, oikein jalka läpi, Tina. Vedät sen jalan pois sieltä vaan. Vedät sen jalan pois sieltä vaan. Tina, oikein jalka pois. Oikein jalka pois sieltä alta. Noin. Pikkuhiljaa. Ja nyt tämä on painetta kunnolla. Pidät sen paineen, niin se ei voi siltaa mihinkään. Nyt vaan. Paino päälle, paino päälle. Täällä on te saltti. Siit rupee kattelee kimuraa. Siit rupee kattelee kimuraa, Tina. Pikkuhiljaa. Meva. Tökkää sen oikein kädellä, niin polvia. Aika rupee loppuun ihan just. Paljonko tsekkaa näin? Mulla on paino osin päällä. Kolme läpi! Huutipaisissa! Riili! Avataanko pois vaan? Ota se oikee käsi, sun alla siinä, ota huuli siihen. Aika loppuu ihan just. Oikea kädellä alla. Stop! Hyvä. Katsotaan pisteitä. Voitto pisteellä. Tina Lähdemäki, RSC Sport Club.